Cover me. Joo, mitä sä teet? Mä etsä juokse sitä. Joo. Kyllä minä näin. Se jäi. Sain. Näin se hoidetaan se homma. Ulkona jossain täällä. Etin naatin varo. Se saattaa olla tuolla kellarissa. Okei, me vastaan. Selvä, selvä. Jäi. Mie kuoli. Tulee siitä takaa. Oota vaan siitä. Jäi. Fucking shit. Taas hokeri. Mennään vaan pois. Otetaan resetti. Mä jään. Holy shit, tämähän on ressillä äijä. Mie tipuu alas. Ne on ressillä, ressillä. Ne jäi. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Tu 15 äijää tää A-kerrassa! Oot se vielä hengissä? En oo. We'll be, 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 we'll